koostuu 31 superaktiivisesta ja huipputaitavasta tytöstä, 3 ekstra kauniista valmentajasta ja 2 loistavaa työtä tekevästä jojosta. Vaikka joukkue on lähestulkoon kokonaan uusi, olemme saavuttaneet hulvattoman joukkuehengen ja kehitys on ollut yberloistavaa. Nyt esitämme teille ohjelmamme Kissan naapurin koiran kannustaessa. HAC, oh yeah! Elation, olkaa hyvä! HAC, Elation, oh yeah! Second place. Elationia valmentavat Oona Tuonen, Nele Salmi ja Laura Virtanen. Sitten vuoden joukkuetoveri Elationissa on Siiri Ikkala. Ja vuoden Elation tulokas ei ole koskaan pois treenistä, paitsi pakon edessä. On aina aktiivinen, tekee parhaansa, josta onkin seurannut päätä huimaa kehitys kevään aikana. Vuoden Elation tulokas on Milla Hakala. Onneksi olkoon ja kiitos Elationille. Kiitos myös kaikille muille esiintyjille joukkueille. Seuraavaksi pidämme 15 minuutin tauon.